Can you read me? Can you read me, Houston? We have a hairy problem. We have a hairy Abet Suzuki. Abet Suzuki. Can you read me? Can you read me? Alpha Echo, Robertat. Okay, we send help to you. Thank you, Houston. Thank you. Quit. Eilen tuossa muuten naapureita vei. Kävin baari heittämässä sikaa osastolla ollut. Sikaa osastolle. Minun aatohan on kato kaksi paikkaa, paketti aato, niin kolme ollut tuolla sikaa osastolla sitten. Kyyvissä. No, siitähän joku varmaan nostaa syytteen, mutta siinäpä nostaa, vittu nostakaa syytteen, niin. On tullut nyt studioon tänne pilluvalot. Sitten meillä on tässä Mersu. Mersu on tässä kaapissa. Mersu on kiinni tässä kuopissa. Sieltä se Mersu tullut ja sieltä laitetaan vittu. Siitä laitettiin pilluvalot pieleen ja näin se homma etenee. Jos on mielelläni joidenkin nuorten niin vanahemmat, kun katsoo minun videota, niin mitä minä olen tavannut niitä vanahempia, joskus kaapassa on tullut joku tujuttelemaan, joku isä tai näin, niin ne vanahemmat on varmaan älynyt varsin niin ne isät, että kun ne katsoo nyt pottukoiran videota, niin todennäköisesti heidän pojasta ei tule homoseksuaali, että jokainen isähän voi semmoista miettiä, kun ne tullaan raskaan työpäivän jälkeen kotiin, että kumminko ne haluaa, että niihin poika on sillä olohuoneessa nuolemassa naapurin Niinan pillua, vai haluaako ne, että se poika on sillä jyrsimässä Jorman kullia sillä olohuoneessa. Joo, se on perjantai ja kello on 11:30. Lähtee Kiuruvedellä tuossa käymään ja sitä ennen minäkään tuossa yhdessä kuljetuspaikassa Kari Rönkkö. Kuljetus Kari Rönkölle ja ne on yrittänyt toimittaa ilmeisesti mulle pakettia, kun ne on koettanut soittaa, eli se on varmaan se mikseri nyt tulossa. Joo, se paketti oli sillä kuskilla vielä kyyvissä, niin minä kun käyn tuossa Kiuruvedellä, niin minä haasin tuosta terminaalista sitten. Minä sanon, että elekkee völjetkö sitä nyt mihinkään suuntaan ennen, että minä käyn itse hakemassa siitä. Mikähän vittu se on täällä Kiuruvedellä, kun minä tulen tänne aina, niin täällä katkii jää sähköt. Täällä on sähköt tuossa, tuo kaappa meni pimme, saatana. Ja liikennevalot äsken, niin sammu valot. Onkohan minussa jotain yliluonnollisia voimia? Onkohan tämä viesti avaruudesta nyt taas kerran? Polttu tuli Kiuruvedelle, niin siellä on sähköt. Katsotaanpa, onko pimmeä. No on tämä pimmeä. Pimmeä tiellä on. Terve. Katkesko sähköt tuossa? Joo. Ihan muutama minuutti sitten. En tiedä, mitenkä pitkään menee. Vittu, kun on kerennyt laittaa äsken kamerata pieleen. Tuli poliisi aato vasta, niin no ei kun perkele työntyvät. No ei, kun se vaan minun kaistalle työntyy ohitel perkele, eikä edes hälytysajossa ollut. Ei ollut edes hälytysajossa se poliisi aato, niin vittu tänne vaan minä joudun kookkoamaan tuota penkarren kaata, vittu. Ilmeisesti nämä poliisit saa ajella sitten miten haluaa tällä liikenteessä. Luulis on tuo nyt vittu tänne vilikuntois pieleen, miten tahan kookkaillaan perkele näillä kaistalla, niin mutta eihän ne nämä poliisit ole, kun poliisit on näitä kansanedustajien juoksukoiria. Kansanedustajien juoksupoikia hänen nämä poliisit on. No niin. Sieltähän se mikseri tuli nyt ja tämä on nyt ihan tuohon, siihen tuli tuollainen telinen mukka, niin se ei ole pöydän tasolla, että se on tuossa mukavasti yllällä, niin kun istuu, niin se on mukavalla tasolla, tästä on helppo sievelle ja käyttää linjoja noin. Joo, siinä on tuossa opettelemista. Siellä on mikkilinja. Mikkilinja 1, 2 on puhelinlinja. Siitä pitää tutkia ja ensi lauantaina voi olla mahdollista, että voisi ekaa lähetystä sitten olla. Siitä säävellään ja
tuohon tullaan sitten, siinä on sitten puhelinlinja. Puhelinlinja tuossa ja tuosta vaan räpsittää ja no, tämä puhelin tullaan sitten tähän ja tuota, niitä otetaan puheluta vastaan ja blää blää blää. Joo, pitää salille tästä lähteä seuraavaksi rehveltämme ja tuota, siinä on näköjään naapuri tuonut tuosta tuon lyhyyn tähän. Ketkäs muistaa legendaarisen lyhtytanssin? Vittu, onko? On sillä kynttilä, mutta sen palaan. Naapuri tuopi siihen aina niin kynttilä ja kukkakin on nyt talvi. Mitä se nämä on? Vittu. No alaan mennä nyt, vitu sitronin paska vittu. Voi vittu. Ei vittu. Ei runkata saa, ei sormella saa. Pillupoliisi voi tulla ikkunan taa. Ottu koiran matkaan jo käy. Irman pimppi se märkänä on. Pottu koira matkaan jo käy. Pottu kirvelä kutittaa selkää vaan. Pottu koira matkaan jo käy. Siinähän on mersu perkele. Vittu, että siellä on porukkata. Onko tässä saatana koko islami tällä salilla vittu? Ui. Heittääkö siinä salina vittu? Mä heittän tuo. Ha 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 ha!